tuleeko teille koskaan semmoista peliä mieleen, jossa haluatte ottaa aivot aivan narikkaan, mutta kyseessä ei kumminkaan ole mikään FPS-peli, vaan arcade-tyylinen räiskintä, niin yksi ainoa peli, joka mulle tulee mieleen, jota mä menen pelaa aina yhä uudestaan, silloin kun ottaa päähän joku asia ja haluat vain aivotonta räiskintää, niin se on ehdottomasti Renegade Opsi, joka oli, oliko tää 2011 vuoden peli, ja ihan mielettömän hyvä. Tää muistuttaa vanhaa Raptoria, Raptor Call of the Shadows tai joku semmonen, niin nappi pohjaa vaan kaikki kuolee ja sit saa omia uppeja ja kaikkea hienoa juttuja, mutta se syy, miksi mä aloin nauhoittaa tätä videota, on se, koska tähän on tullut uusi niin sanottu NS-kampanja. Ja Inferno mä menin joskus läpi. Tää on nyt asennettu Steamin uudestaan tää peli, niin ei pysty kaikkia noita kenttiä pelaamaan, mutta Ghost Strike oli semmonen uusi kampanja, mitä me aloitin pelaamaan, ja sitten oli ihan dikkisojossa täällä, että jee, uusi kampanja, 3 missionia. Oli silleen, että häh? Ai se on siinä, no ei sitten vissiin mitään, jos se noin paska on. Tai noin lyhyt toi homma, mutta eihän sille voi yhtää yhtään mitään, mutta se mikä tästä pelistä tekee hauskan on se, että se ääninäyttely, joka tässä on, niin kaikki tietää, että se on niinku, se on huonoa. Näitä tehtäviä ei pakko tehdä ikinä tässä pelissä. Anteeksi, sieltä tuli vähän semmosia. Vaan se on nimenomaan just semmonen peli tämä Renegade Opsi, että se yrittää siis olla vähän semmonen huumorilla höystetty ääninäyttely tässä, vaikka sitä huumoria itsessään ei siinä ole, vaan se on vaan just semmoista yliesiintymistä kaikki nämä ääninäyttelyt, niin se tekee tästä hyvän pelin. mutta tässä on tosiaan aika läjä, mitä voi, näitä hahmoa, millä voi pelata. Kaikilla tyypeillä on oma erikoiskyky, kun painaa spacea tai sitten kontrollin tuota, mitä ikinä näppäin siellä olikaan. Niin kaikilla on oma yksi kyky. Tämä Roxilla on viimeksi meni läpi, ilmeisesti tämä Steam on sitten tallentanut mun tyypin tänne mukaan. Sillä on Heavy Gun, sillä on Gordon Freeman, jolla on Antlionit ja niin eteenpäin. Tää oli tää Krystali, joku uusi hahmo ilmeisesti, mitä ei viimeksi ollut, niin mä olin ottanut sen ja tässä alkuruudussa, kun tästä valitsee hahmon, niin pystyy ostamaan erilaisia uppeja. Ja sitten riippuen millä levelillä olet, niin pystyy joko 4 uppia ottamaan samaan aikaan käyttöön, kuten näette, voi ottaa pois tai päälle. Ainoastaan 4 näistä kaikista, joten se on ehkä vähän, no se on tasapainottu sen puoleen, ettei kumminkaan liian helpoksi tehdä peliä. Mutta tosiaan minä luotan tähän erikoiskykyyn, joka on tämä Force Field. Ja itse asiassa tämä Protective Barrier, mikä just sai, se on ihan uusi kyky, jota mä en siitä vielä tehnyt yhtään mitään. Ja sitten mä otan totta kai Maximum Health Increased ja Health Received from Pickups Increased, koska tässä menee aika paljon healthia hardcorella muutenkin, mutta mennään katsomaan nopeasti, minkälainen peli tämä on. Suosittelen kaikille, jotka vähänkin tykkää arcade-tyylistä pelausta. Tää on ihan mahtava peli. Just näin. Hienoa pakotettua huumoria. Mutta toi nyt on yksi vaan seikka, miksi mä tykkään tästä. Thank you for flying, Renegade Air. Toikin oli vähän yliesiintymistä taas, mutta that's why we love this game. Kontrollit tässä on ihan mielettömän yksinkertaiset, ja enemy armor coming in fast. Hold them off while I check on the plane. Ja se on vaan huono deployaa toi mun, mikä tää englanninkielinen sanoi? Heittää ulos toi mun, no okei, se kuulosti vielä tyhmemmältä. Käyttää minun force fieldia tossa keskellä. Kumminkin näistä DOSin vanhoista, käytän sitä vanhaa sanaa sitten, niin ihan mielettömän hyvä yksinkertainen ampumatyyli. Varmaan siitä syystä itse asiassa tykkäsin tosta
tosta, mikä tää oli? Mikä Lara Croft? Guardian of the Light tai joku semmonen. Sekin se arcade-tyylinen pelailu oli siinä ihan mielettömän hauskaa. Ja tykkäsin paljon. Siis kaikki nää ylhäältä kuvat, no nykyään on 3D, just sekoitettu sekaa tähän peliin, mutta se on vain suunta parempaan tietenkin. Tää on vaan niin hauskaa verrattuna siihen, että nykyään kaikki pelit te... More tanks! Must be a base nearby. Found out where those tanks are coming from. Level those hangers now! Just se, että kaikki pelit yrittää olla liian tosissaan tehtyjä, niin tää Renegade Ops ei ikinä anna semmoista kuvaa, vaan se on lähinnä just sitä, että se ei yritä missään vaiheessa olla liian totinen peli, mutta siitä huolimatta tää pelityyni ja pelimekaniikka on tosi hienosti tehty. Mä en yleensä näin mitään peliä niin sanotusti fanitaa. Tässä hakataan muuten porukka kumoa spacea rämmittämällä noin. Mutta jokin tässä vaan iskee yksinkertaisesti verrattuna muihin nykyajan hardcore-mättöihin. Niin tää on vaan tämmöstä nappipohjaa ja sulla on tietyt upit, mitä voi alussa ottaa. Ja tämä... Mulla on itseasiassa kakkosuppi nyt mun machine gunissa, joten sen saa aina kentistä sitten erikseen. Kun tappaa näitä tyyppejä, niin jotkut droppaa machine gun uppeja. Tossa tankissa itseasiassa heikko kohta selässä, kuten näette, no ihme tankit tuolla selässä. Tankissa on tankit, no yksinkertaista. Mennään sisään. Rämpyttää spacea. Noin, että kaikki kuolee sinne. Whoa! New bogey on the radar. Get ready. It's heading your way. Sekin tästä pelistä tekee tosi mielenkiintoisen, että tää ei aina ole tätä samaa. Kun sä sampuu nyt läpi homo. Ei pysty. You can't do that shit face. No niin. Putosi ala. Tää ei koko ajan oo ihan tätä samaa. Vaikka voisi luulla. Tää ei ole tätä jatkuvaa. Olet maassa ja räistit tuolla omalla machine gunilla tai erikoiskyvyllä, vaan tää on sen puolen tehty hyvin, että tässä on tosiaan helikopterimissioneita kanssa, että vähän semmoista pientä vaihtelua kumminkin, ja tää Inferno pistää jotain porukkaa tonne maahan, mutta myö ilmeisesti tapetaan. Ja mulla on vieläkin itse asiassa tää suojakupla päällä, se on tehnyt minun yhtään ainutta vahinkoa vielä. Hardcorella pelata, eli pelin vaikeammalla tasolla, että tää ei varmaan mitenkään kovin vaikea ollut, ainakaan toi tuotan vielä. You think I am beaten so easily? Like the phoenix, I will rise again. He'll be back. Let's hurry it up, people. Kato. Tää mun suoja itseasiassa, tuo minisuoja kesti yhden raketin kokonaisen iskun. Se oli itseasiassa aika kova. Helikopteri! Yeah! Woohoo! Nyt lähti hei. Nyt pojat ja tytöt, kyllä nyt mentiin eteenpäin ja nyt mentiin kovaa eteenpäin. Ei tankki meitä pysty tuhoamaan. Miten nyt tankki pystyisi tuhoamaan helikopterin? Tässä on make any fucking sense. Boom! Ammutaan se ton tankki. Bing! Mitä ei tapahtunut, koska se on joku pitkä tyyppi edes. Down. Bam! Kyllä. Entistä hauskempaa pelata tällä. Oles nyt hiljaa sinne aikamaan. Otan siitä kargon. You saved me. Thank you. Thank you. Shit! That damn phoenix is back again. Hit him with everything you've got. Ja mortali yrittää ampua helikopteria. Se on sosku ampuisi jotain... Jotain pikku kärpästä, joka yrittää lentää karkuun. Let's see the bastard rise from that. Warhead armed. Time to get out of here. Boom. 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 Bam. Boom. Boom.
Se kertoo tämän pelin meiningin, tämän boom, boom, boom. Superhuman skill level. Fuck you, I'm fucking superhuman, yeah. Biohazard. Haluan krystalli ottaa, pistää siihen upin vielä. 17 upgrade pointtia. Mä otan ton tosta noin ja sitten... no upataan nyt toikin, vaikka se on kyllähän turhaa. Noin. Semmonen peli. Se oli Renegade Ops. Ei ole tätä peliä, ei ole, niin... katsokaa, olisiko joulualessa, olisiko Steam joulualessa kenties jotain. Ei voi tietää, koska silloin kun tämä video on nauhoitettu, niin on... Mikäs päivä nyt oikein on? Joku heinäkuu. Jotain heinäkuuta. Mutta kumminkin, mennään seuraaviin videoihin ja suosittelen lämpimästi tätä peliä kaikille, jotka tykkäävät arcade-tyylisistä. Pidä nappi pohjassa, älä huoli mistään räiskinnästä. Seuraavan kertaan. Se on moro.